Meillä on parista hehtaaria maata, josta on vähän vanhat kartat. Joo, meitä on pitänyt mennä ristiin jossain vaiheessa. Jostain täältä ja tälle alueelle sitten laitetaan parikymmentä miestä pyssyineen yhden viikonlopun ajaksi. Ihan koko ajan ei hirveästi tapahdu. Tämä on nyt sitä Milsimia. Tarkkailijan toimitus kävi Orivedellä tarkistamassa, tapahtuuko Milsimissä jotain muutakin. Ja ennen kaikkea, onko siinä mitään järkeä? Flash, Vinti. Flash kuulee. Kontakti. Kuultu. Selkeästi tulee auringosta suoraan poispäin. Pikku... Flash, Vinti. Käydäänkö päälle vai otetaanko irti? Mikä on ihan pahvus? Näkee kukaan. Itelläni ainakin varmoja havaintoja olisi 4. 6, varmaan 5 minuuttia. Tommi Holm Pirkanmaan Softista. Mitä on Milsim? Hyvä kysymys. Milsim on oikeastaan asenne. Puhtaasti asennetta. Ei se ole sitä kierdoa. Kierto vähän ehkä auttaa, mutta asenteella tää homma vetää läpi. Kuttiko meistä yksikään osuma? Ei, ainakaan meidän ryhmästä. Mun vieressä. Kuttiko meidän ryhmästä? Jaksatko sä uusi tavoite? Juu! Tulee heti liikkuu. 382 metriä. Tuonne? Joo. Kukkulan reunaan. 36. Kyllä tässä hommassa niin jengillä on ihan erilainen asenne tähän hommaan, että ei haeta sitä, välttämättä niitä tulikosketuksia ei tule, ja haetaan sitä jonkinlaista sotilaista kuria siinä liikkeessä ja toiminnassa, että ei lähetä sooloilemaan ja hakee niitä fräkejä. Striker meidän eturyhmä meni jo vähän eeltä, niin sä nyt 10 metriä meistä ainakin eellä. Koittakaa palautua nopeasti. Tää puolustus osaa syö osaa puolustaa. Voi vanhalta miehetä loppuun mehu. Mikä ihme siinä sitten viehättää? Topi vois vastata tähän. Mä sanoisin melkein, että raskaus. Päivän jälkeen mitä tuolla nyt on väätelty ees sun taas on menemä, niin yksi toinenkin on totaalisen rikki. Ne on verillä, ne on rakoilla, ne on hikisiä, paskasia. No ihan rättiväsin, että silti ne purkaa tuota telttaa vielä tuolla ihan innoissa. Pakko sanoa olla hauskaa. Ottakaa tahti! Mikä se auki oli? Varmistakaa, kun teillä on kohde, me pidetään kiinni! Ottiks joku ne radiomiehen? 11 vihollista tiltä. Nyt vähän tämmöstä haluttiin pikkusen Topin kanssa järjestellä semmoista peliä, missä itse tykättäis olla. Ja tämmöstä leirin poikasta, että missä nähdään vähän, että minkä verran ihmisiä kiinnostaa yleensä tälleen tulla viikonloppua vasten vapaaehtoisesti tänne kantelee raskaita tavaroita. Ja, että katsotaan nyt, ensi kesänä jyrähtää sitten taas Parolassa, että sinne haetaan vähän enemmän posseja, pikkusen raskaammat tavarat. Tai kunnon dokkarit tekee, niin tällaista se oikeesti on.